päivää. Miten sulla on päivä mennyt? Ihan hyvin mulla. Ai, mut mä olin tuossa kattoo. Tiedätkö missä Rebekka? Ei mitään, se on... Rebekka on siellä. Joo, mä paukasen tämän oven kokonaan, niin... Noin. Joo, mutta... Mäpä tuun nyt kattoo sen. Rebekka, ei toi kiva, että sä säikyttelet noin. No sori, mä pakko koota nää on ne Halloween-bileet. Ai säkin tiesit niistä jo. Aika vähän tietää, kun niistä ei ole puhuttu edes paljon. No ei kukaan ikinä muista niistä mitään. No mihin me mennään? Jee! Mikä toi oli? Okei. Yhtään pelottavaa. Mennäänpä tästä puolesta. Hyvä, täältä. Tähän mä menen. Hei, sun kotis on aika nopea, kun mut kävi jo kattoo, millä ne menee, hei. Juu. Ei. Mitä sulla on? Mitä sulla on tapahtunut? Häh? Miksi sä näytät noin hauskalta? No voi sua pietää. Voi pikkusta, kun sä oot niin seppä. Vielä jonkin aikaa siinä, niin saadaan sitten... Mä tässä välissä nopeasti pistän nämä puomit väleille. Niin sitten voitte tulla puomea käynnissä ja sitten siirrytään raviin. Aleksi, kato tarkemmin. Tuhma. Tupa uudestaan. No nyt menee jo hyvin. Prr. Noin. Nyt. Noniin, kunnolla. Kuka tossa seisoo? Ja mikä? Koira Teddy. Eihän tossa oo mitään. Äskettäin, katon nyt. Nyt. Siis, anteeksi tämä toinen Milla, siis... Emma nyt rauhoittuu. Ei siellä mitään ole, joten tule nämä estet ja anna muitten jatkaa tuntia. Hieno Milla. Mä tipun. Au. Selkään ja älä tipu. Ymmärrätkö? Joo. Nyt me sinne selkään. Niin mennäpä me. Tänä voitais ottaa esteitä. Tätä siis nytten keskikorkeaa. Hyppääpä ja ottakaa isompi väli siellä takana. Pystyt siihen.
tosi hyvin. Mutta Emma, meepä vähän parempaa asentoa, ala ota tollanen, että se lähtisi jonain päivänä tai esim. Tällä tunnillakin isoon vaukkaan. Sellaista emme halua. Noin. No nyt on paljon parempi. Noniin, Alex. Tuuppa. Emma, tuuppa uusiksi. Nyt taas. Ja nyt muista, Emma, tuu rauhallisesti sees. Pampulla on vähän arka, joten just sen takia sitä pitää vähän niinku olla vähän varovaisempi. Noniin, tuuppa. Hyvä. Kaapas loppukäynnit. Tai itse asiassa ennen loppukäyntiä ottakaapa pikku ravipätkä. Kerään tää koko juttu ympäri, niin kaikki saavat sitten samalla vähän ravatakin. Alkaakaapa ravata. Ei laukkaan, oho. Noniin, majuri. Mä tipuin. Mitä sulle tapahtui? Se kaatui tai kompastui tai... Tässä loppukäynnit. Menkää riisumaan hevosta. Missä kaikki on? Tuo on lamppu. Mun kaveri. Se kävi oikeesti kipiää, et sä tönäsit noin. Istuu. Toi kävi kipeätä, kun mä kaaduin. Onpa tää hieno paikka. Vau. Wow. Nuo paikat on kyllä tosi kivoja, hei. Eikö ookin? Ei nyt pahemmin, mut au. Tästä vittu vihaan. Oikeesti, Marta täällä nukkuu.